No niin, sitten kun Marttiina on siellä valmiina, niin nyt laitetaan vielä ratsastajakin valmiiksi. Eli pitkätukkaisten henkilöiden hiukset siis laitetaan kiinni kunnolla, ettei ne liehu siellä ratsastaessa silmillä. Pistetään sen jälkeen sitten kypärä päähän, eli nämä turvavälineet on äärimmäisen hyvä olla ja kypärähän onkin pakollinen jokaisella ratsastajalla, sinne ei mennä ratsastamaan ilman kypärää. Kypäriä on erilaisia samoin kuin turvaliivejä, mutta näin pistetään kypärä päähän ja sitten vielä turvaliivi, se on hyvä olla olemassa, jos siellä tipahtaa tai tapahtuu jotain, niin on suojaamassa sitten ratsastajaa. Ja sitten jokaisella ratsastajalla on hanskat. Ne on sitä varten, ettei ohjaimet hierrä käsiä. Niitäkin on erilaisia ja eri vuoden aikoihin. Nyt on tämmöiset ohuet hanskat. Hyvä olla näin lämpimillä keleillä, mutta sitten talvella on ihan hyviä paksuja ratsastushanskoja olemassa. Ja sitten otetaan vielä raippa mukaan ja tietysti hevonen ja sitten ollaan valmiita. Selkää. Eli aloitetaan ihan siitä Karoliinan kanssa, että me laitetaan ohjat kaulalle. Eli nostat ne sieltä hevosen pään yli. Just noin. Hyvä. Sitten seuraavaksi me lähdetään laskemaan jalustimet alas. Eli vedät siitä jalustiniinasta ja painat jalustimesta alaspäin. Noin oikein. Sitten ennen kun noustaan selkään, niin tulee aina tarkastaa, että satulavyö on kireellä. Eli kiristetään satulavyötä. Eli nostat satulan siipeä oikein. Hyvä. Ja kiristät. Sitten me oltaisiin valmiina nousemaan hevosen selkään. Eli aina pitää muistaa, kun elävä olento, eli pidetään hevosesta koko ajan kiinni. Eli otat Karoliina ohjat vasempaan käteen. Noin. Laitat vasemman jalan jalustimeen, eli käännät selän hevoselle. Noin. Ja ponnistat ja heität oikean jalan pepun yli. Hyvin. Noin. Sitten heti otat ohjista vähän kiinni, mä pidän kanssa hevosesta. Hyvä. Jalustimet jalkaan. Miltä? Joo, vyötä tulee vielä vähän kiristää. Eli päästä jalka vapaaksi. Noin. Ja vedät tosta, kiristetään vyötä vielä. Noin, riittää, hyvä. Ja toinen. Noin. Laitat jalan jalustimeen, katsotaan, että miltä se näyttää. Me voitais niitä mun mielestä yhdellä reijällä pidentää, eli päästä jalka vapaaksi. Laitat just noin reiden siihen eteen. Ja mä pidennän täältä yhdellä reijällä. Ja tääkin on semmonen homma, että tää tuntuu alussa kauhean vaikealta ja opettajan tulee siinä auttaa, mutta se lähtee sit sujumaan, kun sitä vaan tekee. Noin. Laitat jalan pääkielen jalan leveämmälle kohdalle ja kantapää alas. Sitten otetaan vielä raippa. Ja sit päästään aloittaa ratsastaminen. Minkälaisia välineitä ratsastaja tarvitsee? Ratsastajan tärkein turvavaruste on se kypärä. Ehdottomasti, eli se suojaa kaikilta iskuilta ja sitä me sanotaankin, että se on halpa henkivakuutus ratsastajalle. Sitten on mukavat ratsastushousut, missä ei ole sisäsaumoja, koska ne aiheuttaa helposti hiertymiä. Eli kypärä, ratsastushousut, ratsastuskengät, eli semmoiset jödpurit, missä on hieman korkoa. Sä pääset kumisaappailla myös hyvään alkuun, mutta Suomen ilmastot tuntien, niin ne ei ole mitkään parhaimmat. Raippa on myös ratsastajan varuste, sitä opetellaan ratsastuskoulussa käyttämään. Sitten on hanskat, niitä on tosiaan kesälle, talvelle, paksua, ohutta, vaikka minkä näköistä. Niillä sä pääset aika pitkään. Sitten on tää turvaliivi, mikä ei ole tällä hetkellä vielä Suomessa pakollinen ratsastusväline. Ruotsissahan se on junioreilla pakollinen myös kilpailuissa. Että sitä suositellaan, jos se on oikeasti hyvin istuva, että se ei saa tulla tänne liikaa häntäluulle, että se pitää istua oikein, niin silloin siitä on hyötyä ratsastajalle.
Käytetäänkö teillä täällä liivejä hyvin paljon? Meillä näkee yllättävän paljon turvaliivejä. Et ne kyllä vuosi vuodelta vaan tulee suositummaksi. Oletko sitä mieltä, että ne pitäisi olla pakollisia? Joo, eli kyllä ne mun mielestä pitäisi olla pakollisia, mutta se vaatii taas hirveästi ammattitaitoa hevostarvikemyyjiltä ja että niitä ei voi ostaa netistä käytettynä esimerkiksi, koska silloin sä et voi mennä takuuseen siitä, että se on just sulle tai sun lapselle sopiva ja silloin se aiheuttaa enemmän haittaa kuin hyötyä. Hyvä, kiitos.